Kriisin keskellä kaikenlaiset tunteet on normaaleja. Kun alun järkytys tai hämmennys alkaa olla ohi, on tärkeää pysähtyä tunteiden äärelle. Tämän harjoituksen tavoitteena on ymmärtää paremmin kriisin herättämiä tunteita. Kerron sulle 3 eri keinosta, jotka voi auttaa kohtaamaan omat vaikeat tunteet. Vinkki 1. Kirjoita, videokuvaa tai äänitä itsellesi pieni tarina omasta kriisistäsi. Ajattele, ettei sun tarvitse näyttää sun tekstiä, videota tai äänitettä kellekään, eikä sun siis tarvitse selitellä, mitä on tapahtunut. Kerro omin sanoin, mitä tapahtui ja miten sun elämä on muuttunut kriisin myötä. Millaisen muutoksen kanssa sun on tultava toimeen? Kerro sun tarina. Vinkki 2. Havainnoi uteliaasti, millaisia tunteita kriisi ja sen tuomat muutokset sussa herättää. Yritä ilmaista tunteita kuvien, musiikin tai tanssin avulla. Voitko antaa itsellesi luvan kokea näitä tunteita ilman, että yrität päästä niistä eroon tai työntää ne sivuun? Voit kokeilla piirtämistä tai koota sun tunteita ilmaisevia kuvia kokoelmaksi. Voit myös kuunnella sun lempimusiikkia ja kerätä sulle tärkeitä sanotuksia paperille. Vinkki 3. Pohdi, kertooko sun tunteet jotain siitä, mikä on sulle tärkeää. Tunteet kertoo meille tärkeitä viestejä, mutta kaaoksen keskellä viestejä voi olla vaikea huomata ja ymmärtää. Kirjoita vaikka ajatuskuplia tai ranskalaisin viivoin, mitä tunteita tunnistat ja mieti, miltä ne tuntuu. Jatka sen jälkeen pohtimalla, mikä voisi olla tunteen viesti, mitä olisit kaivannut aiemmin. Entä mitä kaipaat juuri nyt? Mieti lopuksi, miten voisit saada sitä, mitä juuri nyt kaipaat. Jos kaipaat esimerkiksi, että pääsisit puhumaan ammattilaisen kanssa, voit varata ajan kouluterveydenhoitajalle tai voit pyytää sun läheistä varamaan sulle ajan. Jos taas kaipaat läheisten seuraa, ehdota kaverille, että viettäisitte yhdessä aikaa. Hienoa, oot kuunnellut kaikki vinkit. Voit kokeilla tämän videon vinkkejä aina, kun haluat ymmärtää kriisin aiheuttamia tunteita.